Eikö tolpan takaa? Te olette siis riparilaisia viime kesältä? Ei. Tosta äänestä kyllä voi kuvitellakin, että ei oo, koska ääni... Hän on vanha. Kuka ei ollut siinä oikeassa riparilainen? No niin, ketäs te sitten ootte? Isosia. Täällä on enemmän isosia kuin leiriläisiä. Millaiset on ollut teidän leirit kuin leiriläiset? Lähetäänkö jatkoripariin? En lähde, kyllä oli sen verran huono leiri itsessään. Kuinka moni oli täällä leirillä? Östermalmissa. Minä olin. En minä sen nimeä muista. Ei voi leirikeskuksella antaa näin vaikeita nimeä. Missä muualla te olette ollut? Lepikos. Okei. Ei siellä leiriä ollut, mutta kiva, että olit siellä. Se kuulostaa just siltä, että sinne laitetaan tietyt hankalat tapaukset lepikkoon. Ei siellä ole mitään leirikeskusta, siellä on keskellä lepikkoa. Siis kuka oli lepikossa? Jonna, rauhoitin nyt. Älkää nyt, kun tästä tulee helppo ilta, kun Jonna on täällä. Ei on tarvitse sanoa mitään, kun hän tykittää menemään. Anna mennä vaan, Jonna. Tää ei oo vaikeeta. Jonna kokoonnyi. Meillä on kuulokkeet päässä. Mitä kuuntelet? Meillä. Kuka sä oot? Valtteri. Terve Valtteri. Mitäpä jätkä? Mikä leiri oli sun riparis, jos sä oot ollut? Mikä? Östervistä. Kuka vastasi hänen puolestaan? Joo. Hän ei luota, että Valtteri osaa vastata. Tunnet sä Valtteri, kuka sä oot? Juttu mulle. Just sulle. Anton. Anton niin vittu. Anton, että kohta tulee turpaan Antonilta, jos se jaksaa nousta. Siitä ei voi tarvitse pelätä Antonia, kun se makaa tuon silleen, että nyt on kyllä Anton, niin vetäisin kuonaa, mutta en viitti nousta. Tulee hiki, jos riemuksi. Puuskutti, kun kävelin tuolta. Onko Antonilla harrastuksia? Mikä? Jalkapallo. Jalkapallo. Hyvä harrastus. Terve! Mistäs nämä tuli? Huoneesta. Mistä? Me paettiin huoneesta. Pakevitte huoneesta. Ketä nää on? Äkkiä katsoen, niin ei oo viime kesän riparilaisia. Tai sitten on jäänyt luokalle muutama. Onko Anton niin VPS, onko? Kyllä. 0-0. Ai että, mun poika kanssa pelasi jalkapalloa, syntynyt kanssa 0-0. Ja, mutta ei se lopetti, se siirtyi parempiin harrastuksiin. Hän otti balettitanssin. No ei aloittanut edes suunnistamaan. Ja. Jos täällä on, sitten mulla on 98 syntynyt tyttö, onko täällä 98 syntyneitä? Oh, wow. Kat säkin oot 98 syntynyt poika. Olitko isosena? Jaa, mikä leiri? Täällä oli jo Ylläksellä. Täällä olit ja Ylläksellä. Oliko joku muu? Mikä sun nimi on? Mikko. Kato! Älykäs poika. Joo, kyllä heti näkee, että silmät on niinku kirkkaat. Yes. Joo, mulla on tämmönen samanikäinen tyttö, ootko kiinnostunut? Kuvaa näyt. No aika lailla mun näköinen. Siitä meillä on vielä semmonen 8-vuotias. No niin! Mun asia. Se on totta. Meinaatko sulle ei oo ikäisiksi mahiksia?
Toisin kuin jääkiekko. Toisinpäin. Pelaat sä jääkiekkoa? En pelaa, mutta tykkää sitä enemmän kuin Sä jääkiekkoa. tykkäät enemmän siitä. Ilmeisesti et tykkää hirveästi mun esityksestä, kun oot Facebookissa. Mutta kukaan on Facebookissa. Et et tiedä, se on sama teille kuin C-kasetti yhtä vielä. Mitä te Instassa? Mä tiedän, koska mulla on näitä teidän ikäisiä lapsia. Mä tiedän että mikä on nyt WhatsApp? Kyllä mä tiedän, mikä se on. Mä en tiedä, mikä on Snapchat. Snapchat. Joo, en mä saa lausua, mutta mä tiedän, mikä se on. Ja sit hirveä hermot ottaa, jos joku ottaa screenshotin siitä, mikä on. Ei mennä sitä ottaa! Hän oli Antoni, joka noin huusi, mutta tässä on taas screenshot, mä tuun täältä ja kovemmin jaksa. Mutta siis, se on hieno keksitty. Mä tiedän mikä on. Mites teillä on tietysti Mikollakin, sulla on WhatsApp. Ja sun perheellä on vanhemmilla on WhatsApp. Ei. On vanhan liiton miehiä. No vanhan liiton miehiä. Molemmat. Siellä nakki. Hämmennyin. Mutta mikä on valmiiksi naurettu? Missä mä sitä tällä kertaa? Ei mä epäilykään, koska se sanottiin aika hiljaa. Ihana, kun tulee kommenttia koko ajan. Ja on valmiiksi naurettu. Tulee nauhaa. Miten niin? Meillä on Jonna. Ja on maksettu tänne leirille. Niin ei Jonna tänne muuten olisin päässytkään. On tilattu. Tilaustyötä. Mikä se oli? Kenestä se lähti? Ai sinä! Ja sut kavallettiin saman tien. Mihin tuli viesti? Ei kun mä katsoin ihan videoa. Sä katsoit jotain. Nyt mä en oo niin legendaarisia te ootte. Kyllä mä katsoin tuossa videoista. Mitä? Joo ei, Rocky Kutosta katon tässä. Ette te tiedä mikä se on. Niin turha puhua yhtään mitään. Joo, mutta siis Mikko, teillä on perheryhmä, johon kuuluu sun isä ja... Toinen isä ja sinä ja... Ei kun ne ei oo, kun niillä ei ollut. Näin on. Pitää olla. Katsotko taas videota? Kissavideota. Kuka sä oot? Antoni. Mikolla oli helpompi nimi. Nyt jos mä oikein keskityn. Anseli. Anni-Sofi. Ann-Sofi. Oliko väliviiva yhtään missään? Ei missään, ihan yhteen putkeen kaikki. Ai, että monenko kertaa joudut jokaiselle sanoa ton nimen? Ehkä 2 kertaa. Ehkä 2 kertaa. Eitkö siinä välissä katsoa aina video? Mä jäin niinku häiritsemään. Mikä oli tämä video, mikä oli pakko nyt katsoa? Joku vain video. Vain video, niin. Se on 7 sekunnin video. 6 sekunnin. Anteeksi, se on. Mä oon vanhan liiton miehiä, silloin oli 7 sekuntia. Mä voin kuulkaa kertoa teille. Mun nuoruus on se tapahtunut 80-luvulta, että sota-aikana meikäläinen on noin nuoruutensa. Mutta joo, 80-luvulla, jos silloin sai kuvattua 6 sekuntia videota, se oli aivan huikeeta. Mieti, sit jossain vaiheessa tuli semmosia VHS-kasetteja, niihin pystyi nauhoittaa, kuvata videota 1,5 tuntia. Sitten tuli, että 3 tuntia. Tiedätkö sen, kun maailmaa, ei rajaa näy. Taivas on kattona paljon, kun voi videota kuvata. Ja nyt 2015 ollaan tohkeissa. Mieti, kato, 6 sekuntia. Tiedätkö, 6 sekuntia videot. Näin tää pyörii. Mites täskö? Se on niin legendaarista. Joo,
Ja siis, on hauska, siis meillä on tää perheryhmässä WhatsAppissa. Siellä on kuuluu minä, mun vaimo ja pari teini-ikäistä. Ja sitten se 8-vuotias ei kuulu sille älypuhelinta. Mutta muut kuulutaan ja mun poika vaikka kysyy siellä, kuka hakee mut reeneistä. Ja mehän kaikki nähdään se siinä ryhmässä. Ja minä vaikka vastaan, että äiti hakee. Äiti vastaan, todellakaan hae, kun ehdi. Sitten riidellään ja lapset näkee. Samaten se on hauska, siis kun mun poika keskustelee siihen vaimon kanssa. Vaimo kysyy siis esimerkiksi pojalta, että Lassi, missä sä oot? Voit sä vastata, Lassi? Vastaatko, missä sä oot? Missä sinä olet? Puolen tunnin päästä Lassi vastaa, että älä nyt Rage. Niin mitä vastaa äiti? No kiva kun kuitenkin vastasit. Koitapa ite joskus samaa. Kun vaimo multa kysyy, että missä sä oot, voit sä vastata, missä sä oot? Vastaatko, missä sinä olet? Älä nyt Rage. Yhtään ei naurata, mistä sä oot! Jos et kerran, niin Antoni tule! Ei se jaksakaan. Se on erilaista. Sitten se on hauska, miten teillä on erilainen itseluottamus kuin mun sukupolven ja mua vanhemmilla. Jos teille sanoo, että sulla on hieno takki, niin te saatte sanoa siihen ihan oikein niin kuin pitääkin sanoa, että kiitos, itsekin tykkään. Jos jollekin mun ikäiseltä mua vanhemmalla sanotaan, että sulla on hieno takki, niin älä tätäkin on vanha kuin mikä tää mennyt hyppyneen. Itsestään jo olisi oma takki antavat narikasta väärän takki. En kehannut sanoa, että ei ole minun takkia. Sitten otatte itsestänne kuvia. Ei kuulkaa 80-luvulla otettu itsestään kuvia. Se on ollut tosi häpeällistä. Semmoisella vanhalla kaverilla. Mitä sä teet? Otan itsestään kuva. 2 viikon päästä kehittänyt sen kuvan. Huomannut osuen sitten se kuva. Ja tytöt ottaa siis... Mun nuoruudessa tytöt oli aivan kauas. Älä ota musta kuvaa, mä oon niin kauhean näköinen. Älä ota musta kuvaa. Ja, on vieläkin. Silti ne ottaa itsestään kuvia. Todella ihana. Tää on poikkeusyksilö. Poikkeusyksilö. Ai Siinä on jotain poikkeussääntö. Mutta siis, mä oon sit ymmärtänyt väärin. Ja mulla on Instagramia, siellä on mua seuraajia ja sitten tyttöjä on siellä, niin nehän on koko ajan itse siellä kuvissa. Varmaan on itse siinä. Voiko sua follaa? Voiko sua seuraajia? Kiitos kun suomensit. Ensimmäiseksi voiko sua follaa, niin en tiedä. Mulla ei oo rahaa. Mutta kiitos kun hän suomensi sen puhuun. Voitko mua seurata? Voi. Tosin mä oon autolla, että mä en tiedä pysyt se perässä. Mutta siis... Mä pelkään, että se on tytöille toi selfie niin luonteva, että joku tyttöporukka on jossakin Helsingissä keskustorilla suurkirkon edussa ja siellä tulee joku japanilaisturisti pyytämään kuvaa itsestä ja suurkirkosta tytöiltä silleen, että foto, please, foto. Tytöt on silleen, okei. Japanilaisturisti menee kotiin Japaniin ja näyttää kuvia vaimolleen Suomesta. Vaimo on silleen, mitäs kuvia nämä ovat? Ei se nyt tuu. Minä ja suurkirkkohan se siinä. Mutta ethän sinä edes ole näissä kuvissa. Älä nyt Rage. Pysytte mukana, kun mä tulkkasin sen teille. Hei nyt meillä on Lepikko tullut jo esille ja sitten tää Österberg ja niin... Ja sitten mitä, oliko muualla joku jossain? Höttylä! Pärnu. Ja se oli Virossa. Nämä kuita siellä oli kun. Oli rippähyitä, unnaa ja hyppäätte järveen kojiin. Ei päästy kotiin ollenkaan. Uimalla tultiin ylhäältä. Mitä muita? Joku muukin tässä oli. Ryttylä. Hauskat helmet. Mitä? Alskat hemmet. Oho. Hän oli ruotsinkielisellä alueella. Sitten on muuten semmoinen yksi leiri, joka on Lapissa. Pallaksella. Mutta sieltä ei koskaan palaa.
Sinne katsotaan aina tietyt henkilöt, ketkä sinne lähtee. Niitä ei oo jatkoriparia. Joskus sattuu virheitä, Jonnan piti lähteä. Meni väärin listalla jotenkin. Mikäs tää Ylläs oli? Ylläs oli Ylläs. Eikö Ylläksellä ollut ketään? Mikko oli yksi siinä. Mutta teillä ei siis niitä pieniä ei oo täällä ollenkaan. Oliver, missä on? Oliver. Yksi on nähty. Oliver. Oliver. Missä on Oliver? Terve siinä. Kato, ei tunne omaa nimensä. Kaveri sanoo, sinä olet Oliver. Mitä sitten? Hän kysyi Oliveria. No, käskikää Oliverin nostaa. No sinä olet se oli. Aha, okei. Oliver, onko harrastuksia? Miksi lähit Ylläkselle? Sulla on harrastus. No en mä tiedä. En mä tiedä. Mikä, oliko talvi vai ilta? Molemmat. Siis oliko talviripari? Niin te laskettelitte? Yes. Ja sä et harrasta laskettelua? No, en. Se oli hieno ripari varmaan sulla. Yksin kämpillä kun muut lähti harrastat sä hiihtoa? Joo. Yes! Se on se mikä tekee tyttöihin vaikutuksen. No tekee. Onhan sulla tyttöystävä? No niin mä arvasin, kato, jos jätkät nyt mietitte, että mistä mä saisin tyttöystävän, niin harrastakaa hiihtoa. Mä muistan omalta koulun nuoruudelta hiihtokisoissa täysiä loppusuoraa. Tytöt huutaa ladun varressa, että hyvä Mikko, hyvä Mikko, hyvä Mikko. Yritän iskeä silmäillä, mutta 20 astetta pakkasta, silmärikset jäätyy kiinni. Mä näen mitä eksyin siinä loppusuoraan, tiedän 8 ennen kuin pääsen edes maaliin. Sitten kun mä pääsen maaliin, heittäydyn hankeen, tytöt juoksee sinne, hyvä Mikko, hyvä Mikko, hyvä kun tulit. Ope sanoo, että kun kaikki on tullut, niin saa lähteä. Oliko muita ripareita Ylläs on mainittu? Pull yourself together. He katsoo joku hauskaa video. Kysynkö mä Anttoni, missä sä olit riparilla? Österis. Olit ja. Mikä? Mikä katos? Pojat etsii piilolinssia siellä. Sä kestää jonkin aikaa. Mä itse muistan riparilta. 86 kävin riparilla. Muistan, siinä on toisella, kun mä ihastuin yhteen tyttöön siellä riparilla. Se oli nätti tyttö. Mut kaikki tietää, että kun 2 viikkoa kaukana sivistyksessä, niin Harjan varsinkin rupee näyttää nätiltä. Mutta se oli oikeesti nätti ja se puhui mulle loppuriparista se tyttö katsomaan ja sanoi, että mitä sä tuijotat. Oot sä kuin idiot? No. Se on muutenkin, että tiedätte, että se ootte ihastunut johonkin, niin te tulkitsette kaiken itsellenne hyväksi, mitä se tekee tai sanoo. Esimerkiksi jos se vilkaiseekin suhun päin. Ja sen oma ajatus on silleen, että no onpa järkyttävä paita hänen. Ja itse on silleen, että hän katsoo. Aivan sama mitä se sanoo, niin katsoo tai tekee, niin kaikki mä tulkitsen itselle. Vaikka se sanoo, että suksis suolle. Eli näin menen edeltä ja... Isosille oli hyvät ohjeet tuolla Kangasalan seurakunnan leirikeskuksessa. Siellä oli monta kohtaa ja yksi kohta oli ole avulias. Sitten oli toinen kohta, ole ystävällinen. 3. kohta, ole hyvänä esimerkkinä muille. 4. kohta, ole oma itsesi sellainen kuin olet. Kummo se kohdan 1, 2, 3. Oliko teillä hyviä isosia? Oli. Kuka oli suosikki isonen? Jenni. Mistäs tää tuli näin vakuuttavasti? Mistä sä tunnet Jennin?
Se on ainoa sana, mitä hän osaa sanoa. Tuli suusta nopeasti. Aivan sama mitä kysyin, niin se on Jenni on vastaus kaikkeen. Kuka hajotti ikkunan? Jenni! Eikä kukaan oikein kesällä kunnolla, tiedättekö, Lapissa, kunnon telttaleirillä. Aika ylläs se olisi voinut olla telttarein keskellä talvea telttalla. Todellakin. Miksi olit ainut Oliver, joka tuli siltariparilta jatkoriparille? En mä tiedä. Et kysely muilta, että tulkaa nyt. Valikohan ne kattonut listasta, ketä meidän riparilta lähtee ja todennut, että Oliver, niin ei tulkaan. En mä usko, että se siihen liittyy. Oliver on komea poika. Kuka on sun tyttöystävä? Ei se oo täällä. On se täällä. Onko? En makata ja mäkin. Mut se tyttöystävä ei tiedä sitä, että hän on sun tyttöystävä. Sä oot suksinut sinne suolle. Siis säkö olet hänen tyttöystävä? Tuliko yllätyksenä? No sen pääs vissiin. Sen päässä. Niin, se valehtelee kyllä. Ei. Se on nyt, kato, sanottu seurakunnan edessä. No näin se menee. Joo. Onko hänellä muita tyttöystäviä? Jenni! Mikäs tää Emma Salokoski nyt oli sitten? Oliko se Emma? Emmako sun nimi? Emma, joo. Tunneeko sä kuitenkin Oliverin? Joo. Näin päällisin puolin ja mistä te tunnette toisenne? No, kaveriporukasta ja sama harrastus ja näin. No niin, ja hän sanoi, että hänellä ei ole harrastus. Onko nyt jotakin peiteltävää, kun Emmalla on sama harrastus? Ei se mitään, jos harrastaa kouluratsastusta. Kyllä se on. Mä tosin ymmärrän, miksi muita ei tullut samalta riparilta. No mikä Emma, paljasta sun, mikä on tämä harrastus? Teatteritaide. Teatteritaide? No onhan se nyt Valtteri Olteriman harrastus. Onhan se hieno harrastus. Hyvä Oliver. Täällä oli muuten Valtteri jossakin, eikö ollut? No olihan siellä, joka kuulit, kato Valtsu. Valtsu meinas unohtua. Tää on parempi Valtteri. Katoitko sä? Joo, täällä on parempi Valtteri. Millä perusteella hän on parempi? Tunnetko sä tätä Valtteria? Ja Ann-Sofialta kysyn. Tunnen. En tunne, mutta tiedän. Et tunne, mutta tiedä. Ja sillä perusteella osaat sanoa, että hän on parempi. Valtteri, se on vaan paras. Se on vaan paras. Okei. Mihin tää perustuu? Se on mun isonen, se on paras. Se on ollut sun isonen, se on sen takia paras. Joo, ja tää Valtteri, kato, ei oo ollut isonen vielä. Ja sit kun se on isonen, niin Ei se pääs. Ei, joo. Jos tykkää vanhemmista pojista, niin sitten tää sun oma isonen. Missäs leirillä sä olit sitten? Sä olit täällä Österissä. Mikäs Ann-Sofian elämän täyttää? Mitä sä teet päivisin muuta kuin koulussa ja iltapäivisin? Mitä muuta kuin koulussa? Missä koulussa sä oot? Sä oot ysillä jossakin. Mä oon Vaasan lyseon lukio. Lyseon lukio. No ilmankos hänellä on varaa sanoa sitä, hän on vähän paremmassa koulussa. Onko tämä Valtteri myös samassa koulussa? Joo. Aivan. Ja missäs tämä Valtteri on koulussa? Siinä on se hiuksen ero. Voin kertoa todella pitkän hiuksen ero. Joo, sä oot siis ekalla. Ja sä et oo siis ollut viime kesällä niin kuin itse leiriläisenä, vaan sä oot toissa kesän leirillä. Joo, mä olin nyt kesällä apusena. Apusena? Joo. Mä en pääse yli, kun tulee vaan Antero Vipunen nyt vielä. Mitä sä teet? Olin Antero Apusessa.
Siis mikä on apunen? Kun mä tiedän, että siis, et on, niinku, on isonen ja sitten on apuohjaaja tämmönen niinku isosten yläpuolella oleva, mutta et sinä nyt on voinut vielä olla. Isosten Se on isonen. mini-isonen. Niin. Me ollaan niinku Orja. isosten orja. Monessa suhteessa. Tältä puolelta tulee koko ajan yllättävän hämmentäviä, pysytään tällä puolella. Te ootte isosten niinku siis, elikkä te ootte niinku isosista vielä vähän niinku... Siis me tehdään kaikki ne työt, mitä ne ei jaksa tehdä. Aivan! Antoni, hae isoseksi! Saat apusen, niin ei tarvitse tehdä mitään. Eli Apunen, että se pääsee isoon. pitää olla ensin apunen, että pääsee isoseksi. Ei pysty. Ei. Antoni oli silleen, Antoni! Apunen! Hae vettä saunalle. Emme jaksa. Hae vettä saunalle. Emme. Hae vettä. Nyt tulee turpaa, jos et sä itse hae. Kyllä minä itse haen, älä mene sinne. Joo. Niin, siis niin onko se näin, että on 2-vuotinen tää teidän isoskoulutus? Ja sitten ekana vuonna voi päästä, jos oikein nätisti sanoo ja pyytää, niin voi päästä apuseksi. Ei. Ei, Ei. pääsee joka Ei. tapauksessa. Niin. Jos hakee. If you ask very kindly and friendly. Espanjaksi sama. Sit mä ymmärrän. Onko sulla juuria Espanjassa? No Kolumbiasta, mutta... Kolumbiasta? Joo. Miksei mä usko, että älä puhu tälle puolelle? Tää se puoli, joka juttelee sulle. Niin, se on, joo. Ei kun mä tiedän, että Kolumbiasta tulee muutakin kuin apusia. Eikö ollut yhtään semmoista leiriä, missä olisi jokin rehellinen teltta? No tää oli tietysti. No siis semmoinen, missä oli yötä. No tää oli sellainen. Leiriläisille ei kerrottu, että tossa on tollanen rakennus. Ne on ollut täällä yötä ja... Ei tää nyt hyvän aika tuon uuteen rakennukseen päästä. Niin siis, semmoinen oikein kunnon telttaleiri. Teltat... Ja trangia. Ei yhtä. Ai että te ootte päässyt helpolla. Kyllä on mun aikana ollut. No nimenomaan, kyllä. Silloin 30-luvulla. Sun aika, koska sä oot käynyt ripari? 2008. 2008, ihana kun annetaan tyttöjä, kun ei pojat tiedä mistä mitään. Niin, ja missä tämä tapahtui? Tai olitko itse sellaisella leirillä? Saarisella. Saariselkä ja teltta ja... Kyllä. Ai että ihanaa. Yöllä, keskellä yötä. Sä et kuule mitä sä näe, eikö anteeksi, että sä et näe mitä sä kuulet. Jostakin niitä aina tulee. Seitsemän kiloa dynamiittia. Papatti vaattoset. Tää tykii just kyllä. No mikäs se? Telttaa riekalainen, savupatsas näkyy ylläkselle asti. Sitten kun se valo on sammunut ja savu hälventynyt, niin jostakin sillä telttaa riekalaitteen sieltä kuuluu se... Kyynärät sauvana tulee niitä. Mä kuole ikinä. Tää tapahtui Saariselällä. Se on... Aha, koska mikäs nyt... Otat sä taas kuvaa itsestäsi.
Kaikki näkyykö, kun käyttää kännykkää, kun valo paistaa silmiin, niin mä näen aina. Missä kävit? Snappi. Mitä piti Snappiin laittaa tässä kohtaa? Ei sä ajatella, että sä kävit tsekkaas vaan äkkiä. Että jos tässä välillä on tapahtunut jotain, mä en kestä. Jos Siiri on ottanut itsestään kuvaan, pakko nähdä se. Ja minuutti sitten viimeksi katsoin. Mut jos Siiri on ottanut uusiksi itse. Se on niin hauska, voi että. Kun teille joutuu selittää semmoista asiat kuin pikajuna, te ette tiedä mikä on pikajuna, mutta jos sitten tiedätte, se on se hidas juna, joka ei kulje mihinkään ja pysähtyy joka ikisellä asemalla. Mutta silloin kun se tuli, niin silloin se oli juna, joka ei pysähdy joka asemalla. Mummo seisoi Töysän asemalla ja mikä tämä on? Se oli pikajuna, ei pysähdy enää tällä asemalla. Sitten tuli Intercity-junat, ette muista sitä aikaa, kun tuli ekat Intercity-junat. Ja aina vaan harveni ne asemat, missä pysähdytään. Sitten tuli Pendolino. Sentään nippanappa ehkä muistatte, kun ekat Pendolinot tuli. Juna, joka pysähtyy vähän joka paikassa. Harvemmin asemaan kohdalla. Moni asia muuttuu kerta kaikkiaan. Nippanappa pysyy mukana. Mutta joo, siis se on semmoista. Mä tiedän, kun mulla on siis nää mun 16-vuotias ja 15-vuotias. Ja mä en oo nähnyt minkälaista on teinityttöjen elämä, kun mulla on pelkkiä veljiä itsellä. Nyt kun mä näen minkälaista se on, niin se on tosi söpöä. Teillä on niin söpö elämä, tytöt. Jos te päivitätte kuvaa johonkin, niin saman tien tytöt alkaa kommentoida sitä kuvaa. Ai kun kaunis, sä oot ihana, rakas, todella kaunis, ihana, oi että sä oot kaunis, laitatko vielä kissavideon, sä oot ihana, ihanat hymykuovat. Ja sitten mun tytär Silva vastaa niin kaikki, että kiitti niin säkin oot. Itse päivitän profiilikuvan, niin kaverit rupeaa vaan kuittailemaan. Jätkä on slipover. Mutta se Elonkerjun uusi laulaja, kun on saman näköinen. Se on kauhean vaikea vastata, että kiitti niin säkin. Koska pojat toimii eri tavalla. Tää mun teidän ikäinen 00 syntynyt poika. Se soittaa kaverille ja se puhelu menee silleen. Mitä te nyt sovitte Veetin kanssa? No Veeti tulee 3:30 kirjastolle tuo mun reppu, kun se jäi koulussa, enkä me mennään uimaan, jos Veeti saa rahaa. Laitko meille pelaa? Käytiinkö tämä keskustelu puhelimessa? Joo, me juteltiin. Jätkät vaan säästää sanaa. Et kun tytöt, paljon puhutaan siitä, että kun pojat ei enää kosi niin kuin ennen vanhaa. Kyllä ne varmaan kuulkaa kosi, mutta te ette tiedä, koska se tapahtuu. Et jos joskus teidän luokset tulee poika silleen, mä voisin, anteeksi, mitä sanoit? Noin väkisin. Mä en oo teidän ikäisenä, mulla oli. Siis silloin esimerkiksi kun jo seurusteli, niin vaihdettiin luokkasormuksia. Muistatteko? Ei kun siis tiedättekö siis semmoisen? Onko joku luokka vielä ottanut luokkasormuksen? Kato joo. Mikä luokka? On ottanut siis aikanaan. Mikä koulu? Vöyrin kaupungin. Ensimmäinen virhe, Vöyri ei ole kaupunki. Sitten Vöyrin kaupungin koulu ja 9. M. Toinen virhe. Vöyrin yläkoulussa ei ole M-luokkaan asti oppilaita. Teillä oli luokkasormus. Joo. Sitten jos oli jonkun kanssa, seukkas, niin sitten vaihdettiin niitä luokkasormuksia. Mutta sehän oli mitotettu oman sormen mukaan, ei niin kuin vihkisormukset ja muut, niin hän mitotetaan tietysti sen puolisormen mukaan, kenelle se sitten annetaan. Niin näähän oli tietysti oman sormen mukaan. Ja ei ne mahtunut sen sormen, kenelle ne annettiin. Sitten ne pidettiin kaulaketjussa roikkumassa merkkinä, että mä seukkaan. Jos oli oikein suosittu poika, niin se oli monta sormusta. Ja mulla oli tämmönen tiellä, mä olin yhden tytön kanssa 8-luokalla ja se oli just näin, ei se mahtunut mun sormeen, se oli aivan liian iso heilu ranteessakin. Ja mä otan mihin, mä olin vähän pienempi poika sillä, mä otan mihin mä laitan sen? Niin verkkareissa on se kiristysnaru. Ei seurusteltu kauhean kauan. Mutta no mä olin silloin vähän laihempi poika. Siis oikeesti, siis jos mä olisin 10-vuotiaana tässä, niin mä olisin tämä.
Tossa on mun pää. Hartiat. Ja se oli kurja, kun menit uimahalliin. Tiedätkö, joku muut pojat hyppäs pommilla veteen. Se Oliver on sen näköinen kaveri, että se kun hyppää pommilla veteen, niin tytöt on ihanaa. Kuka kattoo? Oliver hyppää. Minä hyppäsin, näytti siltä niinku uistimen olisi heittänyt. Kattokaa, Mikko hyppää. 2 rengasta. Nyt tippui joltain avaimet. Ei hätää, se oli Mikko kun hyppäsi. Ja kun muut piti tyylikkästi nenästä Kiikkonen hyppäsi, mä pidin uikkarista. Koska mä olin ainut, jolta saattaa uikkarit lähteä jalasta, vaikka hyppäsi jalat edellä. Mä silleen ylävartalla. Ja mulla on 3 omaa lasta, niillä on mun geenit. Me edetään vaimon kanssa pitkää tikkuinen lapsi. Niin laihoja. Mutta ei siis musta ei olisi koskaan ollut jääkiekkoilijaksi. No toisaalta olisin mä varmaan Vaasan Sporttiin päässyt, mutta eikä siellä pääse pelaa kuka tahansa. Ilmoittautuu vaan. No niin. No kun siis, minkä takia sitä tapellaan, onko kenellekään selviä? Jääkiekossa tapellaan. Pelaanko joku jääkiekko? En mä nosti kättä. Ei kun saa kutitti. En mä uskonutkaan, että sä pelaa. Ei naiset pelaa jääkiekkoa. Tai jos ne pelaa, niin ei osaa pelata. Mutta ei kukaan tyttö pelaa jääkiekkoa, ei Jenni. Mutta joo, mutta siis mä mietin, että miksi se tappelee. Kun se on, en mä tarkoita semmoista, missä sitten se menee hermot ja hanskat lentää maalle. Hidastettu. Ja se on poskes on. Tää oli Vaasan Sport. Mutta tarkoitan tilannetta, missä siis normaalisti maalivahti ottaa kiekon räpylään ja alkaa tappelu. Mistä tappelu lähtee? Pitääkö ne pankit suojella sitä maalia? Pankit suojelee, ja kun mä luulisin, että ne puhuu ihan noin, kun sinähän ei tarvitse sun lyödä. Sä voit vaan sanoa, että älä tule tähän maalivahdin alueelle. Tämä on maalivahdin alue. Pidetään tämä puhtaana, kiitos. Mut niillä menee hermot, kun ne ei ymmärrä toisiaan, kun ne on ne hammassuojat. Niin, tää on tuo tähän maalivahdin. Mitä sanoo? Niin sanoo, että älä tuu tähän maalivahdin alueelle. Joo, nyt mä ymmärsin, joo. Just mä en oo siihen tuosta, mä oon myös laistunut. Mitä? Sanoin, että en oo siihen tuosta, kun mä sanoin, että puhutaan upealta tuotepa se saa kuunnella ja sä viisi tuo muille. Otetaan hankat ilmeisesti, että se jättä selväkään. Ei oo mitään jätteitä, se ei oo mitään jätteitä. Joo, teet kuollut, tuli mä käsken Antoni. Hän on kova jätkä, se tuo vetää saa tuuppaa. Mitä Anton? En mä jaksa. Mutta siis jääkiekkoilijat on varmaan ihan fiksuja kavereita, mutta ne tekee itsestään kauhean yksinkertaisesti. Tiedätkö silleen? Että kun te haastatellaan, niin aina samat vastaan. Ei mitään lisää luistua. No sulla vaihtui äsken ketjukaverit, miten sitä kommentoisit? No se on sama kuin sinne vierellä on vaihtunut koko ajan, mutta lisäluistelua vaan lisäluistelua. Minkälaista on sulla jääkiekkoilijan kanssa naimisissa? No luulisin, että alttarilla rupeaa hälytyskellot soimaan. Otatko siinä Jere Noponen tämän Missi Minna Makkosen puolisoksi? Ei se on sama kuin sinne vierellä on vaihtunut koko ajan, mutta lisäluistelua. Testaani tulee sormuksen. Joku annetaan sormuksen, joku annetaan. Olen teidän kaveri, mistä arvasit? Ai niin kuin mä luistimme täällä. Jääkiekko, mikä on sun joukko, mitä sä kannat? No en mä muuten sitä seuraa. Se on vaan muuten, että se on parempi kuin futis. Sä et seuraa sitä, mutta sä oot tehnyt semmosen johtopäätöksen, että se on parempi kuin futis katsomatta. Oot sä seurannut? Joskus. Se on muuttunut nyt paljon, nykyään niillä on kypärät päässä.
Oletko nähnyt sellaisia videoita, missä ne pelaa jääkiekkoa ilman kypärää? Se on huisan näköistä. Se on kuin taitoluista. Siellä voisi Oliverikin pärjätä. Mutta se on kuitenkin laji siinä missä muutkin. Mitäs siellä ei ole teille juteltu ollenkaan? Niin ketä siellä on? Sulla on Suomen lippu takissa. Mitä sä harrastat? Harrastatko? Tiedätkö mitä? Tämä mun tyttäreni, joka ei kelvannut Nikolle, niin harrastaa joukkuevoimistelua myöskin. Ootko sä syntynyt 00 vai 99 vai 98? Ahaa. Ja ootko sä kilpasarjassa vai SM-sarjassa? Jaha. Mikä on Vaasan naisvoimistelijat? Niin onkin Vasamattaret, joo, se on hieno laji. Menkääs pojat kattoo joskus, kun tytöt menee 3 metrin loikille. Lieksassa jääkiekkojoukkueen nimi on Lieksan Hurta. Mutta vielä parempi on naapuripaikkakunta Nurmes. Siellä on Nurmeksen Sepot. Ajatelkaa, kun on miettinyt sitä jääkiekkojoukkueen nimeä. Mitä laitetaan jääkiekkojoukkueen nimeksi? Se täytyisi jollakin tavalla kuvastaa nopeutta, aggressiivisuutta, voiton tahtoa, periksi antamattomuutta. Tuleeko mitään mieleen? No taas, on Seppo. Ja Itä-Suomessa edelleen Imatralla jääkiekkojoukkueen nimi Imatran Ketterä. Ei se ole jääkiekkojoukkueen nimi. Imatran Ketterä. Tai sitten, jos se on, niin ne on vähän erilaisia jääkiekkoilijoita. Jätkät menee vaihtoon sille hopsan. Yksin läpi vetää kauhean lämärin 6 metriä yli maali, mutta näittekö nilkan? Ei se ole jääkiekkojoukkueen. Olitteko pelaamassa Antoni tuolla Kai Palman turnauksessa? Pärjäsittekö? Kolmanneksi? Oho, nyt nousee arvostus. Kukas siellä voitti? Käpylän pallo. Kukas tuli toiseksi? Helsingin Jyvä. Ja VPS tuli kolmanneksi. Oliko siellä muita? Siis oikeesti hieno suoritus. Se oli loistava. Mikä paikka? Laitapakki. No totta kai, sä jyräät kaikki. Ihan sama kuka tulee vasta, vaikka olisi oma puolulainen. Niin jos jaksaa. Se on hieno laji. Kyllä. Kukas, sä olit Ryttylässä. Mitäs jos olit isosena siellä? Ei, mä olin ohjaajana. Sä olit ohjaajana, justiinsa. Se on siis Apusen orja. Ja Ei, mä oon isosten pomo. Isosten pomo, kyllä. Sulla kasvaa karvoja, mulla ei. Haluatko ottaa? Paitsi kasvaa tänne on kerääntynyt. Selittäkää mulle nää ihonkarvat. Kuka ne sit tunne laittaa? Tää on kun meidän takapihan nurmikko. Tässä on kyllä kanankakkaa, mutta tässä on ollut trampoliini koko kesä. Sitten sitä selitetään evoluutiolla, että jossakin vaiheessa evoluution myötä on todettu, että ihmisille karvoitus on turhaa, koska meillä on vaatteet ja näin kun ollaan kehitytty evoluutioteorian mukaan, niin on karvoitus vähentynyt. Toisaalta siitä näkee hyvin, että missä vaiheessa kukin on evoluution menossa. Mut selittäkääpä nyt sitten saman teorian pohjalta. Selittäkääpä tukka. Kun apinalla ei ole tukka.
niin missä kohtaa evoluutio on keksinyt sen, että tukka pitää olla? Tukka pitää ihmisellä olla. Mihin ihminen tarvii tukkaa? Ei mihinkään. Kyllä, nyt jokaisella tukka pitää olla. Kyllä se kun näyttää kuulille, kun on ananas. Näyttää kuulille, kun on ananas. Ihanaa, kun on tätä kieltä, minkä ymmärtää. Jos omistaa ananaksen, niin onhan se hienoa. Mikä on ananas? Onko ananas siis semmoinen, että sulla on muuten kalju, mutta siellä on semmoinen töyhkä? Joo, se on ananas. Joo, no tästä menee silleen, täällä Jussi muuten täältä ihan kaljut. Ja Mitä? silleen niinku siellä sivulta. Sivulta on kaljut. Siis tää tässä puoliksi. Puoliksi kaljut. Se on cool. Selittääkö ei mulla ollut ananasta? Se on cool. Joo, se on kuulia. Se on hieno. Tai no ei vissiin enää. Se on, mulla on pizzassa yleensä ananas. Miettinytkin, miksi sillä on hiuksia aina. Mut joo. Se on kuulia. Sitten tulee, kuulkaa, aikapojat, kun on se vaihe elämässä, että ei saa ananasta vaikka haluaa. Ei ole tukkaa. Nonni! Nyt näyttää siltä, että Kolumbiasta on lasti tullut. No kun alkoi! Mikä tuli impulssina tälle heiluttelulle, Ann-Sofia? Ja hänen vieressä istuu. Mikä hänen nimi on? Jenni, mutta Ann-Sofie. Anteeksi. Sä olit paljon rauhallisempi ton asian kanssa. Antonihan toimi toisin. Ja tämän jälkeen minä en uskalla sanoa Antonin nimeä väärin. Mutta sut mä voin sanoa ihan miten vaan. Ja kun sun reaktio oli semmonen, pyytäisin sanomaan Sofie, Ann-Sofie. Nyt kun mä menen sekaisin, niin nyt se on silleen, että Antoni. Ann-Sofie! Mä en itse usko evoluutioon aika siinä muodossa millään tavalla, että se olisi syntynyt ihminen sattumalta tai sillä tavalla, että siinä olisi Jumalalla millään tavalla osuutta asiaan. Ja se, että mua pidetään vähän yksinkertaisena, kun mä uskon sattuihin, kun Aatami ja Eeva ja... Siis, kun on toisenlaisia teorioita. Esimerkiksi meillä oli koulussa semmoinen opetusvideo, missä kerrottiin, miten delfiini on syntynyt. Ja se menee sillä tavalla, että ensin oli alkuräjähdys, syntyi alkuelämää, syntyi erilaisia soluja, ne rupesi jakautumaan, tuli kala, lisko nousi maalle, kehittyi nisäkäs, kehittyi koira katteli hetken aikaa ja totesi, että ei ole häävipaikka ja lähti takaisin mereen. Siitä tuli delfiini. Ja mulle sanotaan, että jätkä uskoo satuihin. Tämähän oli paljon loogisempi selitys delfiinin syntymiselle. Koira sattui tulemaan Östermalmiin ja meni takaisin Österiin. Hankmo. Ja sit ajatelkaa, että jos kaikki koiraronnut olisi oikeasti mennyt sinne mereen, niin meillä olisi tällä hetkellä Sokeillakin opas delfiini. Portin vierestä varo vihaista delfiini. Hirvimetalla joutuisi vetää perässä sitä. Tulen. Mut siis, jos ihminen olisi oikeasti kehittynyt apinasta, niin mahtaa apinoita ottaa itsetunnon päälle. Kun ihmiset käy kattoo sitä Korkeasaaressa. Ajattele, kun ne on siellä häkissä silleen, että serkkupaina lähti vähän eri raiteille. Mullakin olisi älynyt jääkiekon lopettaa. Jos Jeesus olisi nyt sillä tavalla tässä konkreettisesti, oikein henkilökohtaisesti voisi kysyä häneltä jotain, niin mitä mä kysyisin, jos olisi yksi ainoa kysymys. Onks kiva? Kysyisin, että koska Vaasan Sport pääsee liikaa? Ai ne on jo?
Sä olet tehnyt ihmeen. Mutta oikeesti kysyisin, että tunnetko sä mut? Koska olisi hienoa, jos hän sanoisi, että tunne. Tiedätkö, se fiilis siitä. Eikö se ole hienoa, jos joku tuntee teidät, varsinkin sitten joku tommonen merkkihenkilö. Jeesus voidaan kyllä mä sut tunnen. Mutta ajatkaa, jos hän kysyisi multa, että tunnetko sä mut? Mitä siihen vastaisi? En tunne. Mä ite olen ollut pienestä pitäen seurakunta, nuorten pienestä pitäen, mutta sitten kun mä olin sen ikäinen, että sain mennä seurakuntaan, mutta uskossa olen ollut pienestä pitäen ja sitten siinä on aina noloja tilanteita tuli nuorena, kun tiedät, se meni esimerkiksi viikonlopun jälkeen kouluun ja mitä teit viikonloppuna, ja mä olin tuolla seurustelemassa ja sitten ei uskonut kukaan. Mä totesin jossakin vasta, että minä kerron missä mä oon ollut ja selitän ja sitten siinä miettivät mitä miettivät. Kyllä, nostin käteni aina, että kyllä olen seurakuntanuori. Olen uskossa, kyllä. Niin silloin ihmisille tuli selvä peli. Ei tarvinnut ollenkaan niinku sitä kierrellä ja kaarella. Mietti mitä mietti sitten. Ja se oli mulle hirveä helpotus. Koska jotenkin pääsi itse siitä sellaisesta paineesta, että voiko sitä kertoa ja mitä ne musta ajattelee. Menin aivan sama minne menin, ekana kerroin. Vaikka menin aerobik-tunnille, niin kyllä. Olen seurakuntanuori, tee pelkkiä ristiaskeleita. Mut se ei se silti tee musta mitenkään täydellistä. Ei mulla on siis pelkoja, mä pelkään lintuja. Siis jos jotain maailmassa on kauheita, niin linnut. No okei, silloin kun ne lentää taivaalla, niin ihan nättejä ja kiva katsella, mutta jos tänne tulisi varpuri, niin mä olisin aivan järkyttynyt. Kun se voi tehdä mitä vaan. Se voi nokkia, kakkia, hakata siivillä, sitoa nippusiteellä tohon tuoleen. Ja pahimpia on lokit. Ne ei ole edes kauniita lintuja. Ja niitä on yksi vähemmän nyt. Mä ahjoin yhden yli. No mut mä en oo siinä kohtaa taas, mä tajusin, että en mä oo sitä ylpeä. En oo, kun tuli semmonen, että apua, mä tapoin lokin. Vaikka olis voinut ajatella, että ei muuta kuin yksi lovi lisää ohjauspyörään, niin että niitä on nyt taas vähemmän. Ei, kun mulla tuli paha mieli. Mulla tuli paha mieli, tiiäks, tuli jotenkin, hänelle tuli samalla, niin siitä tuli heti hän. Koska hänellä voi olla perhe. Ja saattaa olla, että hän oli just kesäloma alkamassa. Ja suunnitelmat suuret koko kesällä. Sitten tuun minä ja Ootte nähnyt, kun se tuli kuule mun auton valokerran semmoisella nätillä telemarkilla. Ja se ei tiennyt, että 100 sekuntisen jälkeen niin hän lentää komeassa V-asennossa. Kerran koira hyökkäs mun vaimoa kohti. Minä en pystynyt tehdä mitään. Vaikka se oli mun vaimo, munhan pitää miehet, pojat, teidän pitää puolustaa naisia. Kyllä, jos koira hyökkää teidän tyttöystävää kohti, teidän on astuttava siihen eteen vain minun kuolleen ruumiini yli. Sen jälkeen sen totesi se koira, että all right. Ja tappaa teidät ja sit vasta vain. Mutta joo siis, mä menin aivan ja mun veli, joka oli samassa tilanteessa, niin hän toimi. Kyllä, hän tarttui tilanteeseen. Tempas koiran etujalat solmuun ja löi kepinnokkaa varoitukseksi muille koirille, ettei kannata tulla. Joo, ei se tömisteli vaan jalkoja ja koira lähti karkuun. Mut kuulosti hienolta, eikä ainakaan koira ollut ihan sekaisin sille, mitä tapahtui. Minä en pystynyt tehdä yhtään mitään. Et se osaa. Et ei se tee sitä. Kun siis, musta olisi hieno kertoa, että miehen tarinoita, että kyllä. Et ajoin niin, että kortti lähti. Multa on lähtenyt siis ajokortti pari vuotta sitten. Mä voin kertoa, että kuulkaa miten se lähti. Ei oo miehekäs tarina. 4 rikesakkoa 2 vuoden ajalta. Eli 2 rikesakkoa per vuosi. Antonilla olisi ihan eri tarina. Ajoin 160 taajama-alueella kiertoliittymässä. Pysähdyin poliisin piikkimattoon, juoksin metässä poliiseja karkuun. Molemmissa käsissä poliisikoira ja oikeeseen jalkaan ammuttu. Sitten mä vaan totesin, että en mä jaksa enää.
Antaudu. Mun tarina tässä Antonin tarinan rinnalla ajoi 160, niin minä kerron, että 87 ja 80 rajoituksella. Lähti vähän lapasen. Noloa on se, kun mun vaimo on ajanut kovempaa tutkaan kuin minä ikinä. Ja hyvä, että sai edes sakot. Koska tytöt, teillä on niin iso etu, jos on mies poliisi. Voi ei. Miten kovaa mä ajoin? No 30 kilometriä tunnissa oli ylinopeutta, että periaatteessa kortti pitäisi ottaa pois. Miten tästä selvittää? No, eiköhän me varoituksella nyt tällä kertaa, jos saadaan noi betoniporsaat kuntoon tosta. Ja pojat, me voitais ajatella, että meilläkin olisi mahdollisuuksia, jos olisi enemmän naispoliiseja. Ei, se ei mene toisinpäin. Ei, aivan turha. Koittakaa pojat joskus, jos naispoliisi tulevaisuudessa pysäyttää teidät, sanoo teille, siinä oli herralla vähän ylinopeutta, niin koittakaa sanoa se, että aivan. Oli vauhtia, baby. Niin ei ne sakot ainakaan vähene siitä. Mä en tiedä muuten, miten ne pitäisi sanoa, kun poliisi pitää. Pitäisikö vaan myöntää, että anteeksi, ajoin liian kovaa, anteeksi. Yleensä en aja näin kovaa, tää on poikkeustilanne, siis mä en uskalla ajaa näin kovaa. Sen takia mulla nytkin oli silmät kiinni, kun mä ajoin. Ja tiedätkö, mulla levi sipsit lattialle, mä keräsin niitä siinä vauhdissa, mä olin toisella kaistalla. Hyvä, että saitte mut kiinni. Juu, kato, se edellinen partio edes saanut mua kiinni. Mut nyt mä oon ruvennut rakentamaan taloa, koska silloin tulee semmonen olo, että mä olen mies. Kato, kun laittaa semmoset riipputaskuhousut jalkaan, semmosen, missä voi pitää työkaluja. Mulla siinä on vaan tussi, mutta se tunne on oikein. Mun vaimo huomasi, että sun hauis on kehittynyt. Sitten tajuttiin, että siinä oli vaan kovettunut laastia, mutta hetken aikaa semmoista fiilistä. Vielä tähän loppuun, niin mikä on Ann-Sofien vieressä istuvan tytön nimi? Sanni. Sanni. Ja otitteko te kuvan vai? Meidät laitatte snapin sen nyt siitä. Joo. Ei, että. Minuutin välein täytyy laittaa sinne. Että tietää, että olen äiti hengissä. Olen Öster. Mitä? Ei äiti, jos on snäpeis. Ei. Mulla on oma elämä hyvin näpeis. Snäpeis. Joo. Snap. Oh. Sitten jos täytyy päivittää viikon. Tuliko hyvä kuva? Sitten näihin pitää, tytöt oli, onko täällä koulukuvat otettu jo? Joo. Ja tytöt oli aivan kauhea, älä katso, aivan kauhea. Ja siihen odotetaan vastaukset, no eikä oo. No ei se nyt ole. Olisi hyvä, kun tulisi toisenlaisia vastauksia. Tiedätkö, mä oon koko luokan huonoin matikassa, mä oon niin huono, mä oon koko luokan huonoin. Älä nyt noin sano, ei se oo ainutainen, missä sä oot luokan huono. Hienoa. Oikein mukavaa jatkoa teille kaikille ja menestystä Antoni tälle sun jalkapallouralle ja Oliverille Emman iskemiseen.